sinisessä. Teillä kaikilla siniset paidat ja mulla on siniset paidat. Tää on niinku tämmönen teemavärinä. Sorry. At the Finnish Society, we have baking days where we will prepare food for the big events. So we've had quite a number of them. There's one going right now, actually. But we will make karjalan piirakka, and we might make, you know, 1,000 in a day, which is crazy, and there's a massive production line, and I love to participate in those days. I feel very Finnish, you know, when I'm taking part with everybody. Yeah, and it's nice to contribute and feel part of a group. It's nice to have a common ground from which to start on, and then because you automatically feel like you belong. It's like, oh, you're Finnish, like, I'm Finnish too, like, we can talk about random Finnish stuff. And I'm sure that, you know, the Albanian community, the French community all have that similar sense of just belonging to this group of people that have a common goal to do something. Like, it's not a huge something, like, but it is something. This year for Easter, as we do for many Easters, we're having the Easter Festival where the different Finnish clubs will all converge on one of the major capital cities. So Melbourne is hosting this year, and it's nice that it's in the 100th year of Finnish independence as well for us to have it at home. And so we have cultural competition, which that's my greater passion is towards, where we'll sing Finnish songs, there'll be Finnish dancing, solo songs, solo playing, choir. No, mitä 50 ensimmäiset täällä, että ne on aika pitkälti mennyt, koska se sillä alussa katsoi, se yhdisti heitä ja pitivät sitä niin kuin heidän, mitä kaivattiin siirtolaisena, sitä suomalaisuutta ja mitä he olivat kokeneet, mikä oli pesäpallo. Ja sitten oli myöskin juuri musiikki. Useasti vieraileva taiteilija, joku ehkä laulaja, tai sitten on tanhuryhmä, joka kutsutaan tulemaan kisoihin. Ja he pitävät tavallisesti erikoisesityksen on perjantaina, niin kuin nytkin Hilipakka tanhuryhmä pitää perjantaina. Myöskin nämä vierailevat taiteilijat aina pitävät jonkinlaisen opetushetken. Ja Hilipakka pitää lauantaina ja myöskin sunnuntaina. Ja pohjista! Ja parit pyörittää! I think with the young ones it's all about sports. And even though I'm the young one, I'm just a culture person. And so yeah, whoever takes out the pesäpallo, that's the victory that counts. It's like Finland beating Sweden in the ice hockey or beating the Russians in the ice hockey. They're the ones that you feel it and you just go, yeah, well done, well done. And it's fun when you play it on open fields and passers-by are like, what's going on there? And then they see the zigzag and the, really? And you just go, yes, yes. And here, watch us play mökkö, where we throw wood at other bits of wood, but it's strategic and it's all about points. And Kärjä is another one with the big giant wood throwing it over a whole lot of stuff. Melko on semmoinen, joka nyt on levinnyt kansainvälisesti. Kyykkä on hyvin tuntematon. Mutta pesäpallokin on, kun se pelataan suomalainen pesäpallo.
niin se rajoittaa siinä mielessä. They have other sporting, I think they play volleyball and there's some running races and even the kids have a colouring in competition. So it's a nice way to get all the generations to participate in some form. Monta kertaa siinä on, että nuoretten ja vanhojen vaateet on erilaisia. Eli täytyy vain jotenkin löytää se kultainen keskitie siinä, että se tyydyttää molempia osapuolia. Ja se on ollut kyllä semmoinen ongelmallinen juttu, mutta toivotaan nyt, että se seura tulee toimia ja elää jatkossakin. Tämä vanhempi sukupolvi, voiko sanoa, että on vähän niin kuin huolestunut, että kauanko tämä jaksaa niin kuin jatkaa, jos ei saa niin kuin uutta sukupolvea. Mutta hyvin tärkeämpänä näkevät tämä yhteistyö nyt. Että rakentaa sellainen yhteinen, että ei ole näitä eri niin kuin suomalaisyhteistöjä, mitä oli monta vuotta sitten, että oli seurakunta, oli helluntaiseurakunta, oli Suomi-seura. Mutta nyt on hyvin nähty, että se on tärkeää saada niin kuin tämä yhteisporukkaa tai yhteistyötä, että pystyy niin kuin vahvistamaan koko niin kuin suomalaiskulttuuri täällä. Dear friends, new and old, dear Finns and friends of Finland, welcome to the Finnish Festival. It is already the 51st time when all the Finns around Australia gather together to celebrate the culture that we have with cultural activities and sport. Your Excellency, Ambassador Lars Backström, Councillor Sandra Wilson, the Mayor of the Hobsons Bay City, Chairman of Australian Federation of Finnish Federations, Lisa Chabelli, the Speaker of the Finnish Expatriate Parliament, Risto Söder. Tervetuloa Suomen päivään. So many Finns through these events, and this is, I would say, the number one, maybe, of what we're organizing and what is going to be organized this centenary of Finland this year here in Australia. So it's a very, very important event. Thank you, Melbourne, for all of your hard work in putting this spectacular event together. I haven't seen an opening ceremony like this in years. It's been very great to see. Koko Suomen parlamentti toivottaa näille Suomen päiville mahtavaa menoa ja iloista yhdessä oloa. Some of my favorite books as a child were the Moomin Trolls. And I still have them on my bookshelf and I don't think I'll ever part with them. They're evocative illustrations
of all those wonderful, lovable characters can still transport me to another land. And while Moominland it is by name, it surely is Finland. Toivottavasti kaikki tulette nauttimaan saamaan näistä Suomi-päivistä mahdollisimman paljon irti ja on hauskaa ja teette uusia ystävyyksiä. Next, the stage will be taken over by our visitors from Finland, our folk dancing group Hilipakka, with the band accompanying them, Hiden Lokarit. Tanssiryhmä Classic School of Dance Koulusta. Heillä on kappaleena Niina Tapion kappale Maailman äärettömyys, joka aika hyvin kuvaa myös sitä, miten kaikki me olemme lähteet Suomesta pitkälle matkalle maapallon toiselle puolelle Australiaan. On edessämme maailman äärettömyys, välimatkojen suunnaton yksinäisyys. On edessämme maailman äärettömyys, saadaanko rakkautta vai ystävyys? Tämä on suuri maa, niin jos sulla on 3,500-4,000 kilometriä täältä on Perthiin matkaa, niin sitä ei tavata muuten, mutta jos tullaan pääsiäiskisoihin, niin se tuli semmoinen tapaamispaikka myöskin. Meillä oli pesäpallojoukkueita monessa seurassa, että useasti ne oli semmoisen kahden päivän kovat pelit. Mutta nyt sekin on kyllä kuihtunut. Jäsenmäärä on pudonnut puoleen, mitä se oli. Meillä oli kaksi semmoista täysin kuihtunutta vuotta. Juhannuksena barbecue-päivällä, ei edes tansseja. Ja biljardikilpailut heinäkuussa, vuosikokous syyskuussa, joulumyyjäiset joulukuussa. Itsenäispäivän juhlaa. Ne oli siinä. Ei ole semmoista toimintaa, joka on monipuolista, jota pitäisi olla, että niillä on syytä tulla. Niin kauhukseni se jäsenmäärä oli niin pieni nyt viime syyskuussa. Seuralla oli 4 illallistanssit vuodessa ja joka kuukausi, välikuukausi oli levytanssit. Ja tietysti nyt vuosien varrella ne on kaikki jäänyt pois, koska enää ei ole yksiäkään tinetanssi. Että kun ei saa porukkaa liikkeelle. Vanhat ei enää tykkää kulkea illalla. Ja nuoria ei ole saatu niin paljon mukaan, että se olisi niin kuin kannattavaa tehdä. I'm pretty involved. I love to play Persis. I sing in the Spirit of Finland choir with my mom. And I've been playing since I was like 12, 10, 11 or 12. And training here every Sunday during summer. I felt like Persis, because it's so tactical, and you could hit a napu and technically get yourself onto base if you can get there quick enough. And it was just a lot more interesting, I found, than like American baseball or softball. It's boring, normal sports. It's so weird that this is like, second, third, fourth generation Finns who have moved to Australia and we're still playing Persis. And we're playing old, like Kukka and Mökkö, and we both dance. And I'm sure Finland rarely do stuff like that anymore. And it's like we've held to the traditions of a certain time period and maintained them like separate to Finland.
with the cultural competition. That will include singing and dancing and music and humour. A lot of many things, so please come back at 1:30. Meillä on aina iltapäivä, on kutsutaan nimellä henkiset kilpailut. Se on se alkuperäinen nimi. Niin siinä jokaisesta seurasta saa lähettää kilpailijoita. Se on seurojen välinen. Mikä sun mielestä musiikin merkitys noin yleisesti ottaen on seuralle? Se on hyvin tärkeää, varsinkin vanhemmalle siirtolaisille. Ja ehdottomasti pitää sitä suomalaiskulttuuria. Ja se on yksi, joka niin kuin sitoo yhteen. So mum moved here in 1969. We had our sort of first wave of Finns that came out sort of like 50s, 58, 59. Mum was sort of the second wave. And so that part of Finland and the songs from that time, they're in the time capsule. Vaikka ne sanoo, että ei mulla lauluääni on, aina tykkäävät laulaa yhteisesti. Niin kuin huomasit, hän on aina joka keskiviikko joku laulu. Sen takia ne on tehnyt omat näitä lauluvihkoja kanssa. Ja niitä vanhoja tuttuja. Se on semmoinen, miten sanotaan, tradition. They have their ystävän laulu, and they've got a whole range of songs that they all sing, you know, when they have their Monday get-togethers or even their Wednesday get-togethers. And those songs, I think, remind them of, you know, the old Finland and that relationship to songs from that formative time. Like, you talk to them and find out why they started the club here, and music, huge, like on the ships singing together and in the camps singing together, but it's just music to the young ones. Meillä tässä vaiheessa nyt pääasiassa on ehkä semmoinen, katsotaan nuorta, niin semmoinen 3-4, jotka ovat musiikista kiinnostuneita ja koulussa opettelevat musiikkia. Ja on myöskin tanssia. Niissä on aika hyvin tullut niin rytmitanssiin, niin lapsia. Sillä yritetään saada, että lapset tulisivat, ettei se jää vaan vanhemmalle polvelle. Ja sitten on sitä, ei ihan niin kuin lapsipolvea, mutta sitä seuraavaa ikäluokkaa, niin niitä on juuri muutama. Joo, meillä on, kun meillä on se Tampuun tyttö on oikeastaan, ja sitten hän on Minna, mutta Minna on jo vähän iäkkäämpi. Ja sitten on nämä, just nämä Katin tyttö, Melody, jotka ovat hyvin kiinnostuneita musiikista ja myöskin suomalaisesta musiikista. I love singing, and I sing with my mom, I sing with my sisters. And something nice that we can share, and some Finnish music, like Sibelius was a genius, let's be honest. Like, even just seeing Mama and Suomen laulu, and yeah, just the basics, it's a lot of fun. The Luukkonen family really has played an important role in Melbourne Finnish functions, so it's pretty impressive to see all the generations here, three generations of Luukkonen, even though you couldn't believe them. You know, the grandma is there because she looks like one of the sisters. If the fish swam out of the ocean,
Every other year I'd made an effort to learn a Finnish pop song like Antikamäki or pretty much anything by Katri Ylander. Because I was like, you know, it's sacrilege to want to sing at a Finnish festival in English. But then I'm like, well, no. A lot of Finnish artists sing in English. And then, so does that negate their Finnishness because they're singing in English? Because if you're not really there, then the stars don't even matter. And now I feel to the top with fear. And that it's all just a bunch of matter. Because if you're not really there, then I don't wanna be either. Wanna be next to you. Next to you, next to you, black and gold. Kiitos Melodille ja taas tuomareille tiukka tehtävä. No nythän ne onkin nopeita. It's kind of a very, very quick card, judges. Elikkä, the scores. 8-8. 8-8. 8-8. 9-9. And 9-9. Tässä on vähän se olo, että Kekkonen. Mutta sitten kuka soi sitä 9? Tuomari on jokaisesta seurasta yksi, jotka ottavat osaa henkisiin kilpailuihin. Ja tämä tuomari, siellä sitten laput nousee ja niissä on numerot 1-10. Ja annetaan pisteitä ja ne lasketaan sitten yhteen. Like, I consider it like a talent show. It's nice to see what our community have to offer and the things that we've accomplished and we've achieved. Seuraavan duon äiti sai tänään juuri aamulla hopeamitalin meidän suurlähettiläältä. Eli kutsutaan lavalle Kaarina ja Minna Ikonen. So next time we'll come on the stage, Kaarina and Minna Ikonen. My exploration of sort of Finnish music, like my dad played accordion back in Finland and he won trophies for participating in competitions and mum played a little, so I learned music from a very young age. Finnish Society, they do a lot of assistance for elderly Finns, which my mum's been a member of for quite a long time. So if they need help going to the doctors and just someone to translate, or you know, just even going to the bank or shopping and that sort of thing, they have a lovely program on the Mondays, which is their friendly visiting service. So they just help Finns stay at home and remain Finnish rather than going into a nursing home where only English is spoken. Year and a bit, my mum's finally a sort of recipient of the help. She has cancer now, so it's, you know, in some ways she's been able to give, so now it's their turn to sort of give back. And it's nice that extension of family, most of our family's back in Finland. I think mum's got one brother in Perth, and so we've got a little bit of family here, but the majority is back in Finland. So having the Finnish Society is the extended family that you never would have had otherwise.
the problem, especially with the younger people, actually, is that they put the sport, they put all the, you know, the besties, all that kind of stuff above the cultural things. Like more stories from ancient civilizations have been passed down by song or whatever it is than writing. So yeah, for me, I think it's way up there as being super important. It's an expression of who we are. It keeps us together. Like if you start to lose that aspect of what we're doing, it takes so much away. Like. Oh,
Lisään tähän vielä, että jos joku oli täällä samalla lavalla 12 vuotta sitten, kun oli Melbourneen Suomi-seuran kisat, niin täällä oli kasa pieniä pimuja. Yksi niistä tanssi tänään siinä avajaisessa ja tässä oli toinen niistä ja muutama muukin. Loputkin istuu kyllä täällä. Eli niin näistä pienistä 3-vuotiaista tulee tällaisia vallan esiintymiskelpoisia nuoria. Mutta me ei olla muututtu ollenkaan. No hyvä, että jotkut säilyy sanallisina. Talon Antti ja rannan järvinen jutteli kaharen kesken. Tapasin kauha varma vallestanne, niin minä naisen kovian lesken. Hei! Tapasin kauha varma vallestanne, niin minä naisen kovian lesken. Sinne portaat särjettiin ja Spirit of Finland choir. We used to be a little bit bigger in number, but now we've sort of got a steady group of 10 to 12 singers, depending on how we go. My parents are Estonian, so of course Estonians, you have to be musical and sing. So I was actually born in England and I grew up here in Australia. I was looking for a choir, didn't have one. The Estonians didn't need a conductor. I met Anneli Rickards at Estonian House at the Independence Day celebration just when I arrived here, and she said, well, no, we need to have a choir because we don't have one anymore, and are you interested? And so we've been going for quite a while now. I've lost track of the years, probably 12, 13 years at the most. Relied on to keep at least one of the voices steady. We've had performances where I've started singing alto and then I've gotten the okay, so I get the hand signal from Hilja, our conductor, and then off I trot to the other side and I'll just help bolster the sopranos if they're feeling a bit frightened. We've got Australians in the choir too that have nothing to do with Finns really. They were just interested in the music, and it's always singing in Finnish as well. I'm a bit of a stickler because I want to help preserve this choral tradition. Our repertoire gets a bit narrow because we've cut out our practices down to once every second week, and so and if people don't turn up it's a bit hard, but again it's fairly the folk type stuff like on ne dolla buona paola. Maybe keep the choir going and get the numbers up. And we just haven't figured out how to do that yet, but we're working on it, you know, because we need to have more Finns involved, or part Finns, or somehow related to Finns. Otherwise, you know, the Australian or non-Finn population are going to drown them out, which is fine. We represent it in the same way, but, you know. There have been some practices, like
because I've been work. I work a lot. I have a 3-year-old son, and sometimes I won't be able to go for a few months. But they'll be like, we know you know the songs. Come back when you can. And I hadn't been to a rehearsal in probably a good 4 months. And I came back, and the first song we sung, I cried. A lot of older people that started with us, of course, they've gone by the wayside over the years, or younger people have moved away. I used to have a really nice fellow in the choir, Ilmari Lempiainen. Oh, he was just wonderful, and so he would be quite actively involved in our song choice, and he was our bass section, he alone, for many years. He really explained things well, so that even the non-Finns would get that feeling of what it was all about. Finlandia, I've told them what Oruden means in there, and we get the crescendo after Oruden. And Australian or Finn, I think they know that that's there as well. And I think, for choir members, I think it gives them a nationalistic feeling to sing this stuff as well. Että kun täällä meet, siis täällä on Anzac Day, joka on veteraanien päivä 25.4., niin siellä nyt ihan vahingossa soi Finlandia, koska se on virsi, jonka sitten aina Melbourneen sinfoniorkesterin kuoro esittää sen joka kerta. Eli täällä on semmoinen Melbourneissa tämä muistomerkki, niin siellä Melbourneen sinfoniorkesterin kuoro joka vuosi soittaa ollaan sen virren, että mä sitten aina mielessäni laulan kyllä Finlandia, enkä kuuntele yhtään mitä sanoja ne laulaa, koska ei voisi vähempää kiinnostaa, että se on itselle aina semmoinen, että jee, Finlandia soi. Yeah, so we certainly know the nationalistic songs. And I think we try and give them the, I'm going to say importance, but it's still not quite the right word. But enough reverence that these songs are serious, and we don't muck around, and it's not a time for me to be silly. But, it's not the time. Tämä on teille kaikille hyvin tuttu laulu. Käänsin sen tuoreesti englannin kielelle, koska jotenkin on kiva, että kaikki sen varmaan ymmärtää, jos täällä on semmoisia, jotka ei puhu suomea. Hyvin tuttu laulu, mutta minä aina haluan omasta puolestani lahjoittaa tämän Suomelle. 100-vuotisjuhlapäivän merkeissä. Finland, arise and lift your head up higher, crowned with the wreath of mighty memories. Finland, arise, the world has seen a fighter. Blue on white.
valitettavasti tannu on nytten myöskin niin, että on ainoa Melbournessa tannuryhmä. Että se on menee esiintymisen puolelle melkein, vaikka ne vielä niin kuin sitten mitallit saa ja kilpailee. Kerran yhtenä heikkona hetkenä oltiin Suomi-seuran tansseissa mukana ja sitten vaimo oli jo lupautunut menee tanhuun ja minä, että menen tanhuun, ei tanhu on mua varten. Heikkona hetkenä ja muut tanhuun porukan naiset tuli houkuttelemaan sieltä, että tule nyt tanhuun ja minä hölmö meidän lupasi. Ja oikeastaan se on ollut hieno kokemus mulle, että mä oon tykännyt tanhuun. Nyt meillä on siinä mielessä, että me ollaan vähän niin kuin kapteeniton laiva, kun meidän tanhuohjaaja muutti takaisin Suomeen. Ja se on vähän se, että kun meillä on siinä ihan uutta porukkaakin, nyt ne on vasta harjoitellut jonkun 4-5 kertaa. Ja nekin haluaa kovasti innokkaita esiintyä, niin tuntuu lankeavammaa niin kuin minulle ja vaimolle, että opettaa nyt sitten tanhuun, et tanssimaan. Meillä on ihan oikeastaan niin semmoinen hitaa, että melkein nukkuu, se on niin hidasta tanhua. Ja sitten ihan polkkatanhuin ja siltä väliltä kaikki, että polkat ja masurkat ja jenkat ja erilaiset piirit ja solat. Ja, että se on kyllä ollut ihan, että me on tehty sitä tanhua niin kuin laidasta laittaa. I've been the youngest in the folk dancing for a while and I want to do with paskas and things, but the old ones can't, so start doing Korean dancing where you don't touch each other and you just walk around slowly and it's boring. It's a part of Finnish history, I understand it, but it's boring. Come on, more fast-paced polkas and things. Yritetään tanhuta äitienpäivänä ja sitten itsenäisyyspäivä juhlissa ja tämmöisissä tärkeimmissä juhlissa niin me yritetään, me saadaan porukkaa me tanhutaan. Mutta mä muistan silloin, kun mennään nyt 20 vuotta taaksepäin, niin meillä oli tästä keikkoja näissä ostoskeskuksissa ja eri maiden klubeilla. Saattaa olla 10-20 keikkaa vuodessa. Käytiin esiintymässä ja sitten Suomitalon juhla päälle. Täällä oli joka kaupungissa seuralla oli tanhuporukka. Nyt enää ei ole kuin Melbournen Suomessa on tanhuporukka. And the silver medal goes to Melbourne. Antti-Villelle juuri sen, että mitä tapahtui silloin, kun meillä on ensimmäisenä päivänä täällä harkat. Että heidän tampuryhmästään tämä kerropa tää. Ai niin joo. Niin. No tässä tuli kun siis tämmönen alle 30-vuotias poika tää James. En tiedä, sä olet häntä haastatellut. Joo. Ja hän tuli sitten sanomaan mulle, että haluan oppia tuon tanssikokonaisuuden. No mä ajattelin sitten, kun mä en tanssinut itse siinä ja puuttu yksi vastuupari. Ja silloin mä ajattelin, että no joo, katsotaanpa oppiiko poika. Ja sitten me otettiin hänet mukaan ja hän on siinä nyt minun parina ja me ollaan esityksessä mukana.
Niin hän sanoi sitten, totesi sen jälkeen, kun me oltiin hikipäissä niitä harjoiteltu aika lyhyesti, niin hän sanoi, I'm so happy, I'm so happy. Eli nythän käy niin, että teidän helpoinen ilta pienenee varmaan yhdellä tanssijalla. Eli me viedään hänet mennessään Suomeen. Eikö käy? Mutta onko hyvä tulemaan tänne? I guess when my family came here from Finland, it was still each generation just repeated the same things, and I had old traditional views of what Finland might have been like. And then I came here and with the seniors and the retired ones, and that idea of what Finland was kind of matched what my old family's view of Finland was. So I thought that was Finland, and then I meet the young ones and I'm just like, you're not Finnish, you're Swedish, because that's how the old ones told me what Swedish was, design based, and has to be the most expensive thing, if not you're going to be judged for it. I'm like, uudet siirtolaiset, ketä tulee, ne tulee ehkä sen kautta, että ne menee naimisiin australialaisen kanssa, joko tyttö tai poika. Ja jonkun verran tulee sitten IT-alan koulutuksen saaneita henkilöitä, saa täältä töitä, että ne tulee siirtolaiseksi. Mutta sitten se on se nuorempi väki on nykyään. Ne on täysin englanninkielisiä ja ne ehkä ei sitten aluksi ne kaipaakaan, että Suomeen ja Suomen kulttuuria ja mitä siihen Suomeen kuuluu. The patriotic as in Marimekko, the technology side, the Finnish freshness. Sehän on aivan eri kokemus. Heille on helpompi, heillä on kielitaito. Heillä on korkea koulutus, helppo saada hyvää palkkaista työtä. On kaikki nyt yhteydet tietokoneella, Skypeilla, voit joka päivä olla yhteydessä Suomeen. Ja myöskin he käyvät jatkuvasti Suomessa. Niin tämä ero on valtava, kun ajattelee sitä, kun tulit 50-luvulla. A lot of the older members are unfortunately passing away and or reaching a point where they can't contribute as much. We've finally gotten a committee of reasonably young people, because before it was reaching a point where it was just like all the people from the old group, and it was like, is the club going to survive? Are we? Mä uskoisin, että se on näiden nuorten ihmisten homma hommata se nuori väki sinne, koska eihän me välttämättä tiedä, mitä ne nuoret haluaa. Mä pelkään sitä, ja se tulee tapahtumaan tulevaisuudessa, että se itse seurat kaikki häipyy. Ei niillä enää kato sitä tarvetta eikä tärkeyttä. There is a huge generation gap kind of thing, and culture and young ones almost don't want to pay attention to how things are done, and
kind of roll their eyes like, oh, that's a stupid way of doing it, it should be done this way. Säännöt on sitä varten, että ne rikotaan. Että ne on vanhat, ne ei pitää tuommoista. Myöskin vastuu on heikkous. Ei halua ottaa vastuuta, mutta haluaa tehdä sen, mitä mä haluan tehdä. If the young ones don't make it their own and make it successful, then I don't know what the future would be for this place, because the older ones are getting tired and they can't run it and do all the cooking. I think we've kind of rallied, Melbourne especially, have rallied and come together and been like, no, we want this to stay alive. This is important to us. This is an important aspect of our lives. I mean, we're building the sauna. That was all fundraised by the club, and more people, I think, are more willing to contribute because there was the threat that it was going to end. And I don't think anyone wanted it to end and wants it to end. Se on osa historiaa, se aika. Ja nyt tulee sitten uusi aikakausi. Ja mikä tulee olla yhtä hyvin mielenkiintoinen ja yhtä hyvin tärkeä, mutta se on eri. Katsotaan 10 vuoden kuluttua, että miten kävi. Australians, yes. Jumping in, jump on men, jump on men.